stanna här. Du spelar från start imorgon, va? Det tycker man. Nej. All right.
ravintolaa aikaamassa. Lounas tarjoilu jatkuu kello 16 asti. Lounan liitta 6.50. Annos sisältää salaattipöydän ja tänään päivänvuosi lihapulloja termokastikkeessa perunasoja. Tarvinnut kun tempata siihen torjuntaan vaan. Bola vinas.
Ja, det står det inte. Kom igen nu. Ja, han kör. Ja, ja, kör igen. Åsa! Ja, Johan. Gubben! Man ser alla dessa gamla män. Gick det bra?